No, Torsti Tontero tässä, terve. Soittelen tällaisella Gallup-asialla. Ei olla myymässä mitään. Joo. Niin, tehän olette siellä SAK:lla töissä. Meillä on hyvät rekisterit, joo. Ja olette olleet tänä vuonna kilttinä. No vaikka, että olette kenties antaneet neuvoja maksuttomassa maahanmuuttajien työsuhdeneuvonnassa apua tarvitseville. Ei. Meillä on vaan todella hyvät rekisterit täällä Gallup-talossa. Joo, palataan siihen GDPR:ään ihan kohta, mutta jos nyt ajatellaan, että haluaisitte joululahjan, niin mikähän se olisi? Aineeton lahja. Aivan. No, mutta tämä on selvä. Minäpä yhdistän teidät tästä eteenpäin, niin voitte jutella vaikka siitä GDPR:stä sitten lisää. Tämä tonttuhomma oli kyllä entisaikaa vähän suoraviivaisempaa. Nenä ikkunaa ja nimet kirjaan. No, saatiin kuitenkin sopiva lahja selvitettyä. Aineeton lahja on vielä melko laaja käsite. No, pajan tontut kyllä keksii jonkun hyvän. Hei, sano joku aineeton lahja. Ilmakitara. Ilmakitara. Thank you.